Onneksus Matti täällä taas. Tervetuloa uuteen jaksoon tätä meidän kunnostussarjasta. Ja tilanne on se, että nyt aletaan rakentamaan tätä autoa. Se on nyt pesty ja tarkasteltu ja testausajettu ja fiilistelty muuten vaan. Nyt aletaan sitten oikeasti hommiin. Ja tehtävälistaa on vielä pitkälti jäljellä. Mutta mä veikkaan, että mä aloitan ärsyttävimmästä hommasta eli ruostehommista. Ja niitä tässä kyllä riittää. Vasen takanurkka on pahin. Pyörän kaarissa takana pikku ruostepaikkoja sekä takaluukun läheisyydessä. Mutta esim. Etupyörän kaaret on lähes ruosteettomat, mikä on ihmeellistä. Mutta niille ei tarvitse tehdä mitään luultavasti. Noita ruosteita aletaan paikkailemaan siihen kuntoon, että tämän saisi katsastettua. Ja kuten jo aiemmin on sanottu, niin pohja on hyvä, eli runkopalkit on ruosteettomat, eli ei ole siis mitään mätää ja reikiä, vaan ihan tervettä kovaa rautaa. Ja, eli oikeastaan ainoastaan nuo pyörän kotelot, eli sinänsä aika vähällä päästään. Mutta nyt ekana pitäisi purkia vähän sisältä kaikkia lattiamattoja ja sun muita, että saadaan ruveta kunnolla tekemään tulitöitä ilman, että tämä syttyy palamaan koko lousku, niin ja repiä noita tummennuskalvoja irti, ne on hirveän näköistä, ja muutenkin vähän purkia tuolta niinku tyhjätä turhaa kamaa pois. Takakontista löytyy kivoja yllätyksiä. Tyrnisamppoota, ai että. Pistetään tukka kliiniksi. Siellä vähän baltti karttataulua. Aika hauskoja puunopat. Ja sitten löytyy myös niitä ei-kivoja yllätyksiä. Ei mitään, siis näin ei ole tekemättömiä paikkoja, mutta näitä ei näe nähnyt tuolta niin kuin ulkopuolelta. Toivotaan, että nuo yllätykset vähän niin kuin loppuis, ettei ainakaan hirveästi enempää tulisi noita, mutta tieto lisää tuskaa. Tää oli myös aika hauska ominaisuus, mitä mä en ole aiemmin tajunnut, että täällä on tämmönen penkki. Vähän niinku väliaikaiseen istumiseen, täällä tietenkään saa matkustaa, ei tietenkään. Mutta jos haluaa vaikka kenailla täällä offailun välissä, niin ei muuta kuin siihen istumaan. Ja tulee vähän semmonen sotilasfiilis, kun istuu täällä takakontissa sivuttaen tähän vaan rynkkykäteen. Tuolta juosta pihalle ampua nämä sais repiä huis helvettihin. Tummennuskalvoja pois repiässä, tästä voi niinku aistia sen tuskan, mikä on ollut sillä laittajalla. Nää on niinku miljoonassa eri palassa. Mä en tajua, miten se on mahdollista. Täällä on päällekkäin tämmösiä pikku sloipareita. Näkyykö nyt? Siinä ne on päällekkäin, noin. Tässäkin on tuskaa irrottaa näitä, mutta voinko vaan kuvitella, kuinka tuskanen se on ollut se, joka näitä on laittanut. Tuoltakin kotaan. Noin. Sieltäkin on vähän päällekkäin tarraa, noin. Kato, se oli varmaan isoin... Oho, no niin, sekin tietysti. Se on varmaan isoin pala, mitä tähän asti on löytynyt, tommonen. Rupee oleen purettuna. Uudet kilvet tulee, valoja pitäisi vähän kiilotella ja ehostella. Ja kun tää nyt tosiaan luultavasti maalataan tää... Tästä alaspäin tämä harmaa osuus pitää maalata, koska tää on aivan hirveän näköinen. Niin, siitä on nyt otettu kaikkia ylimääräistä pois. Ja nyt kun meillä on pohjustettu tämä hitsailuhomma, niin eiköhän me seuraavaksi oteta peltiä käteen, hitsikäteen ja ruveta taikomaan tänne uusia peltejä. Sanotaanko näin, että ruostehommat on lähtenyt aika vahvasti liikkeelle ja ensimmäiset kulutkin tuli tähän projektiin, eli tuli haettua tarvikkeita, kuten näette, tarvikkeita nimenomaan, ei vaan näin oikeisiin tarvikkeihin, mitä menee ruostehommiin, niin about 70 euroa meni siihen, eli tähän asti on jo ruostehommat maksanut 70 euroa. Jos pitää ruostehommat jossain satasen pintaan, niin se olisi jo niin kuin ihan maltillinen summa tuohon ruostehommien tekemiseen.
Ei muuta kuin lyödään taas rälläkkä päälle ja suunnitellaan pellipaikkoja ja hitsaillaan ne kiinni. Ei se sen kummempaa oo. Ja syödään vähän suklaatakin. Rakas päiväkirja. Tää on nyt, onko tää kolmas vai neljäs hitsauspäivä. Kun tätä on hitsaillu ja ihan hyvällä vauhdilla mennään, mutta kiire on. Aikataulut painaa päälle. Konttiin sisälle menevät reijät on nyt aika pitkälti kaikki tukittu. Täällä oli, tämä oli auki, niin sieltäkin sieltä leviski sitten, puhelin. Sieltä leviski sitten tämmönen vähän isompi reikä, mutta se on siitä hitsattu. Tämä nurkka olisi seuraavana. Vähän haasteellinen, jos meinaa saada yhtään oikealle muotoa. Täältä siis ammottava aukko. Meidän pitäisi tehdä joku pellisysteemiä. Varmaan teen tämän vähän erilainen, miten se on vakiona, mutta silleen, miten mä saan helpoiten tämän tehtyä. Kyllähän tässä on vähän ärräpäitä lennelle, kun näitä on kattonut näitä paikkoja. Kun toikin piti olla tommonen pieni reikä tossa kohtaa, niin se leviski tonne asti. Että pitää muistaa, että ruostehommissa, että ne aina leviää, aina ruoste leviää. Jos löydät joku tämän kokoisen paikan, niin se on oikeasti tämän kämmenen kokoinen paikka. Yleensä, aina. Oh no. Pakko hakea lisää peltiä. Mitä? Joku laittanut putke hienosti. Ei sun ei pakko oo tulla, mutta niin kuin meni. Niin sä kuvaat. Ei oo mun tekemä. Kukahan on itse? Varmaan edellinen omistaja tyyli. Ei oo sun. Ei. Siirrymme helmoihin. Yllättävän vähän ruostetta, mutta on täällä näitä pieniä paikkoja, kolme kappaletta, niin tehdään nää vielä tästä yötä vasten. Niin saadaan vasen puoli sitten niin kuin periaatteessa valmiiksi. Hyvät naiset ja herrat, ruostehitsauspäivä numero varmaan 5. Vasen puoli pitäisi nyt olla mun järjen mukaan tehtynä. Paitsi paria pintapelliä laskematta, eli ovea ja lokariin vielä pikkupaikat, mutta mä varmaan teen ne ehkä sitten maalauksen yhteydessä tai ennen maalausta siis. Nyt saadaan siis siirtyä oikealle puolelle ja ei pitäisi olla niin paljon hitsattavaa, mutta kattokaapa vaan, kun tämäkin tästä leviää, toivottavasti leviää tänne ja tämä reikä on ihan varmasti mennyt noin hyttiin asti ja
Tää levii taas käsiin niinku toi toinenkin puoli, mutta ei siinä auta, kuulkaas itkumarkkinoilla. No, it's no help to cry at the marketplace. Niin pyörää irti sieltä ja ruvetaan hitsaamaan. Mä oon olla aikalaan loppu. Mun ruostehitsaus kiinti alkaa olemaan suht täynnä. Mutta there is no help to cry at the marketplace. Se on nyt tehtävä vaan. Joo, kello on yö ja luultavasti viimeinen hitsauspäivä on nyt päätetty, eli aika pitkälti kaikki alustasta, kaikki ruosteet ja myös pyörän kaarista ruostepaikat on nyt hitsattu ja ainoat jäljellä olevat on oven alareuna tällä puolella ja samoin tuo vilikun kohta. Nämä mä luultavasti teen sitten kotonosturilla, siellä on parempi tehdä näitä silleen hyvin, niin noita samalla kun rupeaa hiomaan tätä ja muuten valmistelemaan maalausta varten, noita tehdään sitten. Ja kieltämättä mä oon nyt saanut tällä erää niin kylläkseni näistä ruostehommista, että mun ei vittuakaan kiinnostu tehdä noita enää. Tämäkin puoli on nyt valmis. Mä en tosiaan paljon ole edes kuvaillut, jotakin vähän pieniä timelapsia ja muita, mutta paljon tässä on ollut kuitenkin tämmösiä niinku pieniä ärsyttäviä paikkoja esim. Niin niitä on ihan turha kuvailla. Mutta se on nyt periaatteessa muka ruosteeton. Elikkä mistään ei näin läpi, ainakaan pohjasta. Ja nyt mä oon tässä aloittanut jo sitten viemään hommaa eteenpäin, elikkä tässä vähän tarkistelu alustaa ja muuta, että mitä kaikki pitäisi tilata tähän osia, tosiaan Trodolta totta kai. Ja jarruosia varmaan tossa tilailen vähän ja tietenkin sitten huolto-osat kaikki, elikkä öljyt ja suodattimet ja moniurahiinat ja vähän tämmöstä, mitä kaikkea nyt perushuoltoon kuuluu, niin tehdään semmonen seisona jäljiltä kuitenkin, niin ainakin kaikki nesteet vaihdetaan ja tämmöstä, niin lyödään tosta vähän tilausta tulille ja sitten kun ne tulee, niin päästään varmaan aika pitkälti niinku remppa- ja huoltohommiin vihdoinkin pois näistä ruostehommista ja sitten kun kaikki on teknisesti kunnossa, niin saadaan ruveta maalaushommia suunnittelemaan, mutta ei mennä vielä asioita edelle. Nyt Rocky on nyt siinä nostettuna ja nyt on niinkin ihana tilanne, kuin että kaikki ruostehommat on nyt periaatteessa tehty ja seuraavaksi lyödään massat, ruosteenistomassat näihin päälle ja samalla rungon päälle, koska se on vielä erittäin terve, niin siihen heitetään massa päälle. Mä otan painepesulla tosiaan pessy, kaikki runkopalkit ja kaikki kura pois ja sisälokarit ja kaikki on pesty ja sinne heitetään massa ja sitten vielä vähän kiveniskumassa spreitä ja sen jälkeen katsotaan, kun meille on tullut ne tilatut osat Trodolta. Niin katsotaan mitä siellä paketissa nyt sitten on ja ruvetaan niitä pikkuhiljaa asentelemaan tänne jarrukilkkeisiin ja muihin. Massapurkki auki ja suti käteen ja sutimaan! Kuten hyvinkin tiedätte varmaan, niin tämä koko sarja on kaupallisessa yhteistyössä Trodon kanssa tehty. Eli Trodo on erittäin mahtava, kun on lähtenyt tämmöiseen sarjaan ihan niin kustantajaksi, jos näin voisi sanoa. Trodo on auton varaus ja myyvä verkkokauppa.
mikä on nykyään tullut myös Suomeen. Ja sieltä löytää todella halvalla hinnalla auton varaosia, ja se on nykyään myös tämmönen lisäpalvelu, missä ne tarkistaa runkonumeron perusteella, onko osat varmasti oikeat juuri sun autoon. Jos te nyt tilaatte, niin kuin toivottavasti teette, Dessussa on linkki, menkää sieltä kautta, ja koodilla MATSA50 alennuskoodilla, niin saatte ilmaiset toimitukset yli 50 euron tilauksista, joten hyödyntäkää tätä. Me ollaan nyt tilattu ensimmäiset osat sieltä, ja mä en oikein muista, mitä kaikkea mä oon tilannut, mutta käytännössä kaikki, lähes kaikki tarpeellinen niin tähän remontointiin seisonnan jäljiltä, jotta ennen leimaa, eli täällä on jarruosia, öljyt, suorattimet, vaihteistoöljyt, nesteet, kaikki. Silleen, että saadaan vaihtaa kaikki nesteet ja on todellakin suuri paketti on ja täällä varmaan vähän ilman putsaria. Kyllä. Tämmönen hökötys. Näin paljon kun on uusia osia, niin kyllä on ihan niin kuin olisi lapsi karkkikaupassa. On satulan korjaussarja, on rumpuja, rujouset ja on öljyt. Täältä melkein pitäisi oikein niin kuin ihailla ja vähän tutkia, että mitä kaikkia täällä nyt sitten on. Öljyn suodatti. Törmäntä. On ilo tehdä tämmöstä kunnostusprojektia, kun on erittäin iso varaosafirma taustalla, mistä saa kaikki parhaat varaosat ja tätä meidän projektia varten. Ja ihan näin niin kuin budjetillisesti, niin nämä osat olisiko nämä maksanut 310 euroa. Elikkä sen verran on mennyt uusiin osiin tähän. Ruosteisiin on tähän asti mennyt, olisiko siihen mennyt kuule 120 ehkä. Tulee menemään lisääkin, koska ostetaan vähän lisää kiveniskumassaa ja öljyä pohjaa ja muuta. Eiköhän me varmaan siirrytä suoraan aika lailla jarrurempan kimppuun. Kun ei kiinnosta, niin ei kiinnostaa.